Miikka Lamu, mitä kaikkea täällä Eerikkilässä parhaillaan tapahtuu? Jees, meillä on makea viikonloppu täällä. Eli meillä on täällä C1 poikien SM-sarjamatsa ja meillä on maajoukkueet FPA-tapahtuma, mikä on meidän virallista pelaajapolkua. Meillä on täällä 12 yhteistyöseuraa ja valtakunnan kärki sitten muista seuroista, eli United-joukkueet myös tulessa nyt viikonloppuna. Ja pelaajakehityksen lisäksi meillä on valmentajakoulutus integroitu tänne. Meidän huippuvalmentajakoulutus. 16 opiskelijaa johtaa sitten näitä United-joukkueita. Ja sitten tietysti tärkeä tapahtuma U16 maajoukkue. Tarkkailua tehdään ja etsitään sitten kevään tapahtumaan niitä ensimmäisiä maajoukkuepelaajia. Voisi siis sanoa, että aika paljon tapahtuu yhden viikonloppu aikana. On testausta, on koulutusta ja sitten pelataan ihan sarjapelejä, eikö näin? Kyllä vain, että aika kokonaisvaltaista toimintaa ja oppimisympäristönä todella ainutlaatuinen ja hieno. No, mitä tällä tapahtumien integroinnilla sitten tavoitellaan? Eli sillä, että tosiaan samassa täällä on maajoukkuetoiminta, liiton virallisia sarjapelejä ja sitten vielä siihen päälle liiton huippuvalmentajakoulutus. Joo, kyllä me nähdään tämä isona kokonaisuutena, että mikä on se meidän tärkein yksittäinen tehtävä, on kehittää pelaajia ja joukkuetta. Ja totta kai siinä on sitten valmentajat, on se ydin, seuran valmennuspäälliköt. Ja se, miten me nähdään tällä hetkellä osaaminen, ei ole pelkästään viralliset koulutukset jossakin, vaan kyllä me halutaan tuoda se valmennusosaamisen kehittäminen siihen pelaajien arkeen. Ja tämä on nyt meidän näkökulmasta se ympäristö, missä ne valmennusprosessit on läsnä. Eli me tuodaan se oppiminen siihen arkityöhön, koska me halutaan vahvistaa toimintatapoja, että ne käytännön valmennusprosessit etenee. Ja ennen kaikkea sitten valmentajien itsearviointi käytännön työn kautta, se on kuitenkin paras tapa oppia. Ja totta kai sitten myöskin tämä verkosto mahdollistaa sen, että me luodaan yhdessä niitä linjoja, mitä me halutaan toteuttaa ja oppia yhdessä. Nämä on jokainen hetki on oppimishetkiä, kun me oikein oivalletaan. No vähän jo asiaa sivusitkin, mutta mitkä on mielestäsi ne avainasiat siinä valmennusosaamisen kehittämisessä? Kyllä se on se valmennuskulttuurin luominen, missä se arkioppiminen on mahdollisimman tehokasta. Että jos ajatellaan meidän liiton roolia tässä, mulla on tukiorganisaatio ja se pelaajakehitys tehdään seuroissa. Meillä on hienot massat, huippuseuroja, huippupelaajia ja tavallaan meidän pitää miettiä omasta roolista se, että miten me synnytetään seurojen kanssa yhteisiä prosesseja, jotta se arkioppiminen niin valmentajilla kuin pelaajilla paranee. Ja totta kai siinä sitten seuratoiminta, urheilun johtaminen, valmennustoiminta kehittyy mukana. Että se on se meidän toiminnan ydin.